No niin, hyvää perjantaita. Tervetuloa uuteen BBB-videoon. Meillä on tällä viikolla vähän erilainen video teille. Ollaan sisätiloissa tällä kertaa niin kuin näette. Ja meillä olisi tarkoitus esitellä teille meidän parhaita feilejä vuosien varrelta. Kuten tiedetään, niin meidän setti on aika semmoista kehittynyttä, että me treenataan kovilla pinnoilla, tehdään isoja hyppyjä, niin silloin pienikin virhe voi olla tosi kriittinen. Jep, eli feilejä tulee melkein väistämättäkin, vaikka olisi kuin taitava. Kaikilla sattuu aina silloin täällä vahinkoja. Meillä on täällä mukana tänään Petteri, minä Vessu, JB, Otto, Panda, Nikke, Topias ja Miklas. Kunnon gängi! Gängi kasassa! Mut joo, ei siinä mitään, mennään vaan saman tien sit ensimmäisen feilin pariin. Boom. Eli ensimmäisenä on mun tämmönen parin vuoden takaa Turun Parkour-salilta. Siinä se vaan prettaa. Niin hyvä. Niin hyvä. Mä paras Kattoo kameraan! Oi Tää sali oli just tullut tonne Turkuun. Heti uudet esteet hajalle ja sit pitää lähettää sinne meidän ohjaajaryhmään. Juu, tuolta nyt meni tommonen tanko. Lähtikö toi irti lattiasta kokonaan? Joo, siihen näkyy, että kun mä hyppäsin aluksi siihen tankoon, niin se heilahtaa jo siitä. Ekastakin. Mutta tavallaan ihan hyvin seivattu, eihän tossa sattunut mitään. Mutta... Niin toi singahtava taivaaseen. Kela siinä olisi ollut joku siinä vieressä. Silleen siinä putken kohdalla vaikka. Sitten se putki vaan lähtee silleen. Kassaa. Mut joo, mennään seuraavaan feiliin. Tää seuraava on mun melkein 6 vuoden takainen feili ja se on edelleen ainakin näyttävin feili, mitä muut on saanut kameralla. Wow! Se on niinku niin Mahalle. Ei. Vittu se meni yli vaikka kuin helvetisti. Kaikki savuttaa. Pitää vetää uudestaan. Hiakat sylkäsee vaan. Bossman! Avaa sen voltin kunnolla ja sit vaan mätkähtää. Otti sentään vähän jalat Meillä on se ensin. vähän ihan. Se oli tosi pehmeä, me oltiin möyhitty se etukäteen. Siinä ei oikeesti käynyt niinku yhtään mitään. Ja sitten mä menin heti niinku seuraavaksi uudestaan tonne katolle ja tein se onnistuneesti siihen perään. Noniin. Mennään seuraavaan. Joo, tää feili on multa Jyväskylästä kuvattu ja tää on mun pahin feili. Ihan varmasti mitä mulla on tapahtunut. Verta roiskuu. Se on jo hullu cliffhangeri. Minkä takia me ei saada nähdä tätä klippiä kokonaan? Tässä kävi semmonen klassikkotilanne, että kuvaaja lopetti sen kuvaamisen sillä samalla sekunnilla, kun mä iskeydyn tuohon betoniin. Ja semmoista niinku aftermath-kuvaa ei oikeastaan oo yhtään muuta kuin ehkä sellaista pientä, missä mä makaan maassa. Ja ilakoin siitä, että ei vitsi, tämmönen feili saatiin videolle. Täydellistä. Usein jos tulee paha fail, niin siinä on se yksi pieni ilo kuitenkin se, että se tuli videolle. Kyllä. Yrititkö sä mankikättiä? Joo, yritin mankikättiä. Mulla siis rehellisesti toinen käsi menee vaan ihan kokonaan ohi. Mä tein yhden onnistuneen ennen, jossa mä tulin vähän niinku puoliksi graneen. Kädet tuohon tankoon, toinen jalka päälle, toinen jalka maahan. Sitten mä olisin, että ei vitsi, että vähän kovempi vauhti. Niin sit se niinku menee. Ja sit mä otin liian kovan vauhdin. Ja sit me soitettiin sulle ambulanssi. Jep. Ambulanssilla sairaalaan ei päähän ei tullut mitään muuta, ei oo tullut edes tikkejä eikä mitään, mutta korvakulma turpos nesteestä niin paljon, että se piti poistaa niinku noin nesteet korvasta. Korva piti poistaa. Sähän sait semmosen myssyn. Joo, mä sain semmosen myssyn ja olin sitten seuraavana päivänä treenaamassa se myssy päässä. Aitoa. Oikein. Meillä on pari samantyyppistä videoa, katsotaan ne nyt. Ilme sen jälkeen. Ouch. Nopea kotiin. Ai. No. No mitä, meniks hampaat poikki? Ei mennyt hampaat poikki, tuntui siltä, että naama oli ihan täysin auki ja verillä, mutta kysyin ohikulkijalta, että niin näyttääkö mun naama ok, ja sitten oli kuulemma ihan kunnossa, mutta se tuntui, että se on räjähtänyt. Ilaa, jos se ohikulkija olisi sanonut silleen, että no joo, toi sun ossa kyllä näyttää aika pahalta. Sitten silleen, fuck, mä en syönyt otsaa. Toi on semmonen, mikä näyttää tosi pahalta. Tuossa voisi lähteä hampaat irti tai jotain. Tää oli varmaan mun viime kesän pahin semmonen Niin, tää oli siis viime kesän varmaan mun pahin läheltä piti tilanne. Voi vittu! Varmaan pahin semmonen läheltä piti tilanne. Läheltä piti tilanne. Pistä menee. Fine. Joo. It's fine. Joo. Ei mitään sattunut kyllä. Ei mihinkään sattunut yhtään mitään. Mitä hittoa? Kyllä, eli tossa ei siis sattunut oikeastaan mitään. Sääri vähän osui tonne ekaan muuriin, mutta pää ei osunut. Se oli ihan hyvä seivi, mä sain kädet eteen, mutta
Ois voinut käydä pahasti. Liittyykö tuo kuvassa näkyvä pissetölkki asia? Ei. Eli tosiaan joskus jotkut feilit ei näytä yhtään miltään. Ja voi olla niin, että oikeasti sit loukkaantuu semmosessa, mikä ei näytä yhtään miltään. Pahimmat vammat joskus tulee semmoisista feileistä, mitkä ei todellakaan näytä pahimmilta. Kyllä toi näyttää aika pahalta. Toi ei näytä paljon miltään, mutta mulla tuli 2 murtumaa ja 5 nivelsidettä revähti tästä näin. Ja joo, siis tosiaan kävi silleen, että mun kenkä hajosi siitä kantapään sisäpuolelta ja mulla tuli kantapää siitä kengästä sivusta läpi. Ja sit se jotenkin sen maton ja sen kengän pohjallisen väliin ja taittui molemmilta puolilta. Joo, mulla ei ton jälkeen ei oikeastaan tuntunut sen ihmeemmältä. Tunsin että se naksahti ja että se ei ollut kunnossa, mutta mä ajattelin, että se oli evähtänyt vaan mulla aika paljon nilkkavammoja mun jalkapallouralta, niin en silleen ihmetellyt. Mä kävelin ottaa siihen kylmäpussin, laitoin sen pakettiin ja ohjasin seuraavan aikuisten tunnin. Sitten koska se petti vielä mun alta kun mä kävelin, niin mä menin sitten sairaalaan, missä mut todettiin röntgenit, joissa oli kuulemma sit myöhemmin selvästi näkynyt 2 murtumaa, mutta ne sanoi, että se on ihan fine. Classic. Kuukauden verran mä siinä treenasin ja totesin vaan, että ei pysty hyppää kunnolla, niin menin tsekkauttaa uudestaan. Sitten seuraava. Okei, seuraava feilikokoelma tulee nyt tässä. Se on nimittäin matkalaukut. Matkalaukku, eli simpli se, että hyppää ja ländää niin huonosti, että vaan menee ihan niinku taittuu vaan yksinkertaisesti. Tää meillä on prime example seuraavaksi. Mr. Vepä-vauhtihirmu Joka näyttää. ei valitettavasti päässyt paikalle tänään. Toi toimii aina. Mä en tiedä kuinka monta kertaa mä oon kattonut tän jossain niinku liikkeessä. Sitä vaan niinku kattoo silleen, että tää on paras video, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kyllä oikeesti tarvii aika paha feili olla, ettei kaverit niinku nauttis siitä, kun ne katsoo. Mutta tämähän on taas vähän niinku vastakohta niihin edellisiin feileihin. Tää näyttää tosi pahalta, että tossa voisi sattua jotain tosi pahaa. Mut tossa ei vissiin kuitenkaan sattunut mitään. Sitten ei käynyt yhtään mitään. Sen jälkeen Veikko vaan teki se uudestaan jaloilta ja ei ollut mitään ongelmaa. Mut noit on käynyt itse kullekin, niin voidaan laittaa tähän myös semmonen lyhyt compilation näistä. Okei, äskeinen kategoria oli matkalaukut. Nyt tulee toinen tämmönen aika yleinen parkour-feili. Sanotaan hiihdoiksi. Nämä on kaikille meille niin tuttuja, että välillä kun me mennään reenaamaan, niin me sanotaankin silleen, että mennäänkö hiihtämään. No, tässä on prime example. Siinä vaan kuuluu kunnolla se. Niin on. Yleensä noi hiihdot on siis sellaisia, että laskeutuu muurille, et sen sijaan, että sais pysähdyttyä sillä selkeästi siihen reunalle, niin jalat vähän liukuessa silleen, melkein kävi jotain. Mut sit tää oli vaan silleen, ne jalat vaan niinku meni siitä muurista kokonaan ohi ja sen jälkeen mun perse otti semmosen pikku tatsi sinne muurin kanssa. Niin tää oli niinku se kauhuskenaario, mitä yleensä pelkää, että näin kävis. Mut tossa on hyvä toi, kun katsoo tätä ajattelee, että siellä on joku droppi tossa taustalla. Niin siis Tossa olihan tossa hyvä tuuri, koska Joo. tossa muurin takana niin oli vaan semmoista niinku periaatteessa jotain soraa alla. Joo. Ja siinä oli vaan sellainen ehkä tämmönen 30 senttiä pudotusta. Ainoa mulla vähän raasto perse siihen, että mulla tuli housuihin joku reikä sinne. Reikä tuli perseeseen. Mut hiihtoja tulee niin usein, niin katsotaan tästä vielä pari. Suomen hiihtomaajoukkue hommissa. Oi vittu! Me ollaan kaikki treenattu parkouria aika kauan ja silloin niin kun varsinkin pienempänä niin tuli testattua aikamoista tai kaikenlaista ja silloin niin vittu miten paska. Joo. Me ollaan kaikki Kaikki testattu. Me ollaan kaikki treenattu aika kauan ja se tarkoittaa myös, että meillä on paljon feilejä ja jos on ollut tosi älykäs henkilö, niin on kuvannut silloin treeniajan alussa paljon video itsestään, koska silloin tulee sitä hyvää matskua, mitä voi myöhemmin katsoa. Voi naureskella, että ai vitsi kun olin huono, tai jopa sanoa, että ai vitsi kun olin hyvä ja tohon aikaan. Ei kyllä ikinä tapahtunut mulle. Tässä on just hyvä esimerkki siitä, että kannattaa kuvata paljon silloin kun treenaa nuorempana. Joo.
Ja sit se vaan niinku, no se lähti muutenkin aika paskasti se frontti, mut sit susta tuli yhtäkkiä semmonen sätkynukke. Semmonen ihan sun keho olisi mennyt ihan vitun löyhäksi, ja sit se vaan niinku puolet kala menee siihen. Joo. Ensinnäkin tää on ekoja kertaa kun me teen fronttia ulkona. Me treenattiin tähän aikaan. Mä oon treenannut suurin piirtein 2 vuotta tässä kohtaa. Ja me tehtiin tosi paljon frontteja silleen sisällä jossain patjoilla. Sitten ajateltiin, että kyllä me nyt voidaan ulkonakin tää vääsen. Ja nämä olosuhteet on mitä kauheimmat. Tuo on niinku loskaa, märkää. Muistan, että toi oli vielä vähän niinku jäinen toi rinne. Silleen, että se oli oikeesti aika kova siis toi ländi. Se ei oo mikään pehmeä lumi. Vaan se on niinku, se on hiekkamäki ja se on kova. Ja sit mä vaan päätin sendata. Ja siinä oli sen. Lähdet pysähdyskuva siihen kulmaan, missä frontti lähtee. Who can say where the road goes, where the day flows, only time. Kaiken lisäksi toi on siis rengas, mikä me siis ite kaivittiin rengas tonne hiemaan. Mutta toi rengas on sellainen niinku minimaalinen rengas. Se on loppu pois, mä niinku kuolen tohon noin. Ja sitten meni niinku elämän into meni kyllä vähän siinä, kun sitten makaa tossa. Okei, tosiaan seuraava video, joka me katsotaan. Mä en oikein osaa selittää sitä. En tiedä osaako kukaan. Tässä ei ole mitään järkeä. Mutta katsotaan seuraavaksi. Se kuuluu toi ääni. Se menee vielä ennen sitä volttia. Mä tein tässä siis Websteri seinän vieressä. Mä laitan oikein käden tuohon patjalle sille, että se vähän tukee mua. Sitten tosiaan ponnistuksessa menin jostain syystä päkiälle, jossa siis nilkka meni vaan silleen naks, niin kuin näkyy ja kuuluu. Hyi vittu. Ja sen jälkeen oli 3 viikkoa nilkka puoliksi paketin. Sitten piti vähän silleen hyppiä yhdellä jalalla. Niin, itse asiassa joo, kun toikin oli vähän tuolla niin oikeesti aika ällöttävän näköinen peili, vaikka siinä ei nyt mikään nilkka vissiin murtunut kuitenkaan. Ei. Katsotaan muutamia muita tämmösiä näästejä, silleen vähän korempaa, vähän semmoista verisetti. Ensin yhdeltä kauniilta kesäpäivältä, kun mä raiskasin mun polvet ihan totaalisesti. Tässä on niinku alustus siltä päivältä, missä se kaikki lähti liikkeelle. Sitten myöhemmin samaan päivään, kun mä olin avannut mun polvet siinä karheessa seinässä ja parkour-puistossa, niin me jatkettiin sit totta kai reenaamista. Mulla oli verta valunut siitä niistä polvista koko päivä. Mä olin sit vihdoin ne oli vähän rupeutunut silleen, että ne ei enää vuoda, niin me mentiin sit illalla toiseen spottiin reenaamaan. Totta kai uudestaan juoksukättiä tekemään ja no, mitä kävikään. Ai vittu! Täsmälleen sama, uudestaan. Nyt alkaa olla kuule. Jatketaan näillä. Meniks kunnolla polvet? Ihan vitun hyvä. Mikä maala? Niin saatana. Tää on jo hyvä päivä. Julius jumalauta. Miksi sä tekisit noin? Hei, jokaiselle spotille pitää jättää se oma jälki. Lisää korea, eli pieni alustus tähän. Oltiin ulkon treenaassa Oivan kanssa. Se oli eka tehnyt tän presin. Mä ajattelin, että munkin on nyt pakko tehdä. Mä oon testannut tätä jonkun varmaan varttia. Mä ajattelin, että ei perhana, että nyt mennään. Sitten kun on rageissa, ajattelin, että nyt saakeli otan tolleen kunnot tolleen kunnolla vauhtia ja sitten napsahti. Noniin. Menee! Oi saatana! Woo, let's go! Mitä? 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 Vitu, eiks meni? No, sää meni hyvin. Sää meni hyvin. What? Oh, kunnon reikä säädös. Mä vaan repeen, kun mä oon silleen, että mitä tapahtuu. Mut siis tää on niinku taas tämmönen, meillä on matkalaukku ja hiihto esitelty, 2 tämmöstä tosi yleistä parkour-feiliä, niin tässä oli shinnaus tai shinjury. Se on kans aika yleinen. Eli se, että hyppää vähän liian reunaa ja jalka slippaa ja sääri menee siihen terävään kulmaan. Kuka nyt kenen tahansa parkouraa ja säärii, niin kyllä siellä on niitä jälkiä. Okei, seuraavana meillä on peilejä, jotka ois voinut olla todella pahoja, jos voinut käydä tosi pahasti, mutta sitten ollaan onnistuttu seivaamaan ne hyvin. Eli joskus tulee vaan silleen, varsinkin kun vähän kokeneempi parkouraaja, niin on käynyt jo niitä feilejä ja tämmösiä, niin kroppa on vähän oppinut reagoimaan erilaisiin tilanteisiin. Ja sit kun käy joku slippaus, niin pystyykin äkkiä ihan automaationa pelastamaan sen niin, että ei käykään pahinta mahdollista skenaarioa. Tässä on ensimmäisenä esimerkki multa aika vuoden takaa. Paras tämmönen seivi, mitä mulla on ikinä käynyt. Wow. Oi! Wow.
siihen sinne päälle. Sitten se oli vaan sellainen, että mä niinku juoksin siihen ihan täysillä. Sitten siinä vaan, pelkkä kantapää osuus ja slippas, mut onneksi mä sain toisen jalan maahan ja toisen seinään. Jos olisi mennyt toinen jalka tonne niinku seinien väliin, niin siinä olisi voinut käydä aika paskasti. Mut siis mulla ei tosiaan käynyt yhtään mitään tossa. Usein tommosissa saveissäkin voi olla, että sit kuitenkin joku vähän kolahtaa. Mulla ei käynyt tossa yhtään mitään ja sit mä vaan pystyin yrittämään heti perään uudestaan. Joo, katsotaan muille vähän saman tyylisiä. Joo, mitäs tää on? Joo. Nice. Mitä? Tää on syksyltä Pasilassa kuvattu. Ja eipä siinä ihmeempää. Katsotaan. Tuosta huomaa just sen, että välillä oikeasti kannattaa vaan tehdä loppuun asti sen, mitä on tekemässä. Jos Petteri olisi tuossa niinku ilmassa ajatellut, että no en mä teekään sinne mitään, niin se olisi vaan tullut sitä seinää vasten jotenkin huonosti ja se olisi ollut. Yksi syy, minkä takia failei tuleekin, niin on se, että päättää aluksi, että lähtee tekemään jotain, mutta sitten rupeakin epäröimään eikä kommittaa kunnolla ja sitten sen takia tapahtuu jotain outoa. Niin siitä huolimatta, vaikka tulisi joku pieni slippi tai joku pieni tommonen, niin kannattaa aina niin sitoutua siihen tekemiseen loppuun asti, niin yleensä säästyy niiltä pahimmilta. Petterihän oli jo harjoittanut niin miten näistä mankikäteistä No, feilaa. niin. Mankikättä on selkeästi mulla se nemesis-liike. Seuraava kuuluu myös osittain kategoriaan hiihto. Tossa oli esimerkki tämmöisistä kunnon kissamaisista reflekseistä. Jalka slippaa, mutta saman tien saa reagoitua, että tuleeko niin jaloilleen sieltä alas. Ton oppii ainoastaan sillä, että vuosien varrella feilaa mahdollisimman paljon. Rejatkaa teidän feilejä. Ja voltteja harjoittelu voi auttaa ymmärtämään tämmöisiä tilanteita. Jos ei ikinä tehnyt esimerkiksi takaperin volttia, niin voi säikähtää tosi paljon että lähtee kaatumaan taaksepäin. Niin tossakin Miklos on tehnyt voltteja paljon, niin ymmärtää, että mitä tekee siinä tilanteessa. Se on yksi sitä lihasmuistia, mikä kehittyy sitten sen niin vuosien reenaamisen tuloksena. Okei. Ollaan tultu meidän viimeiseen feiliin. Eli tää on tämmönen, joka näyttää niinku oikeesti tosi pahalta. En mä hirveän usein halunnut katsoa sitä niinku uudestaan tämän jälkeen. Mun haastelussa tulikin sitten tuon punaiselle vaatiolle. Ja mä vaan yrittää. Ja lahoaminen. Ai. Okei, siinä oli semmosia feilejä. Se oli meidän viimeinen, mitä me oltiin nyt listattu. Mutta meillä on kaikille kyllä aika paljon myös muita feilejä tullut vuosien varrella. Ei tietenkään ehditty kaikkia näyttää tai kaikista puhua. Ja kaikki ei olla kuvattu. Usein ne melkein pahimmat, niin valitettavasti niitä ei vaan saa video, koska ei sitä ikinä osaa ennakoida, että milloin niitä feilejä. Nyt käy pahasti. Niin valitettavasti monilla on silleen, että ne pahimmat feilit on jäänyt kuvaamatta. Me laitetaan vielä tämän videon päätteeksi semmonen pikku compilation semmoista feileistä, mitkä ei mahtunut tähän videoon, niin päästä vielä nauttimaan niistä. Mut hei, kirjoittakaa alas kommentteihin, nyt kun olette nähneet ton videon, jos olette katsonut tänne asti, että mikä teidän mielestä oli teidän suosikkifeili tai pahin feili täältä videolta. Jos on teidän mielestä hyvä video, niin muistakaa tykätä videosta, muistakaa jakaa teidän frendeille. Ja totta kai kanavatilauksen uusi video joka perjantai. Kiitos videosta, nyt siihen compilationi, yes! Saako? Oot kunnossa? Whoa! What the fuck? Oho!
vittu!